Tervehdys, se olisi nyt sitten Venäjän rajalla Inarin Raja-Jooseppi, ainoa paikka, missä rajan voi ylittää laillisesti. Ja aikamoinen yksimielisyys tästä näyttää Suomessa vallitsevan, ainakin kun seurasi torstain eduskuntakeskustelua. Ja mikäs siinä, taidettiin sitä yksimielisyyttä hakea jo keskiviikkona tasavallan presidentin ja puoluejohtajien tapaamisessa. Maailma on nyt sillä lailla pois raiteiltaan, että Venäjä pohtii vastatoimia operaatioon, jonka se on itse aloittanut. Ja tässä tulee melkein jo kaivanneeksi niitä aikoja, kun Venäjä oli sillä tavalla ennustettava, että se esti jopa omia kansalaisiaan karkaamasta. Ja Suomikin heidät palautti, vaikka he olisivat tulleet tänne kaapatulla lentokoneella. Mutta sitä tulee vähän pohtineeksi, että jos se Venäjä nyt kerran on niin mahtava maa, niin miksi ihmeessä nämä tänne pyrkivät ihmiset eivät hae turvapaikkaa Venäjältä, kun ovat sinne kerran väkisin ängenneet? Ainoa, mikä tässä huolettaa, on tietysti se, että korvatunturi taitaa sijaita ostaen Venäjän puolella, että mitenkään se joulupukin kulkeminen siellä pajoissaan ja ennen kaikkea tietysti pajalta tänne aikanaan onnistuu. Työmarkkinajärjestöt ovat aloittaneet neuvottelut vientiala vetoisesta Suomen työmarkkinamallista, siis mallista, jossa vientialat määrittelisivät palkankorotusten yleisen linjan. Kovin kaksista ennustetta noille neuvotteluille ei ehkä voi antaa, sillä julkisten ja hyvinvointialojen liitto JHL on jo irtautunut SAK rintamasta ja pohtii peräti eroamista koko SAK:sta, mutta yksi Suomen malli sentään pitää, sillä vaikka neuvotteluaikataulu on tiukka, sitä on vain noin loppiaiseen saakka, niin siitä huolimatta pikkujouluille löytyy aina työmarkkinajärjestöjenkin kalenterista tilaa. Sekaisin ovat myös sähkömarkkinat ja varsinainen Black Friday menossa, kun vielä viime viikonloppuna Olkiluoto poksahti pois pelistä, niin sähkön hinta pomppasi pilviin, mutta eipä aikaakaan, kun norjalainen sähköfirma Erehdyksessä kauppasi tälle päivälle Suomen markkinoille valtavat määrät sähköä, jota sillä ei tietenkään ole, niin nyt se sitten joutuu miljoonilla haalimaan sitä sieltä, mistä saa, ja sähköhinta on tänään sitten miinusmerkkinen, että olisiko tämä nyt vihdoin se päivä, jolloin voi imuriin ottaa sähköä postiluukun kautta sieltä rappukäytävästä, ja taloyhtiön puheenjohtaja tulee, ei muuta kuin tarjoaa kakkukahvit vielä päälle. Ne meistä, jotka muistavat Björn Borgin, Mats Wilanderin ja kumppanien ylivoimaiset ja ylivertaiset otteet tenniskentällä, ovat tietysti saaneet olla iloisesti ihmeissään ja yllättyneitä tällä viikolla, kun Suomi Davis Cupissa varamiehisenäkin kaatoi Cupin hallitsevan mestarin, voisi sanoa jopa maailmanmestarin. Tällä kertaa vastaus siis ei ollut Canada. Kävi mitä kävi, niin jo tässä vaiheessa voi sanoa, että ainakin meikäläisen ehdokas vuoden valmentajaksi on tietysti Jarkko Nieminen.